Tänään mä oon maailman navalla, Kuopion torilla. Suuri kunniatehtävä, pääsin Kalpan kultajuhlissa esiintymään. Kuopio! Mikä meininki? Tää on suuri kunnia olla täällä. Tää on hieno hetki Kuopion historiassa. Mä oon syntynyt Kuopiossa. Mä oon elänyt täällä 19 vuotta. Ja vihdoin on tää hetki, kun Kalpa on Suomen mestari! 16 vuotta sitten mä kirjoitin runon, joka kertoo Kalpasta. Ja nyt mä ajattelin, että kun mä kysyttiin tänne esiintymään, niin nyt on hetki lukea tää 16 vuotta vanha runo. Kiekko kaukaloon kolahtaa, Kalpa taitojaan kohentaa. Peli voi olla mahtavaa ja Kalpan voitto on varma. Lipputulot kaiken kattaa ja Kalpaa monet fanittaa. Kalpan täytyy jyppi voittaa, jotta Kalpa liigaa johtaa. Peleissä maali heilahtaa, peleissä ei voi nukahtaa, jos katsoo Moken torjuntaa. Kalpa aina kaikki voittaa. Pelaajat syö pastaa ja aina täytyy varmistaa, ettei heitä voi varastaa. Pelaajat täytyy kunnostaa. Kalpa! Kun mä lasken 3, niin kaikki huutaa täysiä Kalpa. YKK! Jännitys hävisi siinä heti alussa. Yleisö oli niin meiningissä. Siis tää oli yksi isoimmista yleisöistä, mitä olen ikinä esiintynyt. Kiitos Kuopio ja kiitos Kalpa. Tää oli kunnia.